Kotihoito nyt podcastin tarjoaa EDAS Oy. Asiantuntija kotihoidon kehittämisessä, tarjoten koulutusta ja konsultointia, jotta yrityksesi voi menestyä. Tervetuloa kuuntelemaan Kotihoito nyt podcastia. Kaipaatko hyviä uutisia ja positiivista puhetta kotihoidosta? Kiinnostaako vanhustyön kotihoidon nykytila sekä tulevaisuus? Olet oikeassa paikassa. Tässä podcastissa kuulet suoraan kentältä ammattilaisten ja asiantuntijoiden ajatuksia siitä, mikä kotihoidossa toimii ja mitä voidaan vielä parantaa. Podcastin juontajana toimii kotihoidon asiantuntija ja EDAS Oyn perustaja Sade Jare. Kotihoito nyt podcastia sponsoroi Abena, kansainvälinen yritys, joka tunnetaan korkealaatuisista hygienia-, terveydenhoito- ja suojaustuotteistaan. Abenan tuotteita käytetään myös ruokateollisuudessa, ravintoloissa ja puhtaanapidon aloilla. Parhaiten Abena tunnetaan terveydenhuollon sektorilla, missä terveydenhuollon ammattilaiset luottavat Abenan tuotteisiin niiden laadun, innovatiivisuuden ja turvallisuuden vuoksi. Abenalla on laaja tuotevalikoima, joka on suunniteltu parantamaan asiakkaiden elämänlaatua ja helpottamaan terveydenhuollon ammattilaisten työtä. Olipa kyseessä haavanhoito, inkontinenssituotteet tai muu terveydenhuoltoon liittyvä ratkaisu, Abena on sitoutunut toimimaan alan ammattilaisten tukena, turvallisen ja tehokkaan työympäristön mahdollistajana. Abenalla uskotaan, että jokainen meistä ansaitsee parasta mahdollista hoitoa ja siksi Abena tarjoaa tuotteita, jotka tukevat tätä missiota. Tervetuloa Kotihoito nyt podcastia kuuntelemaan ja mulla on tänään vieraana täällä Aamuhoivan perustaja Niina Ahola. Kerro Niina tähän alkuun, että mikä sai sut perustamaan kotihoidon yrityksen? Joo, ja kiitos kutsusta. Mä oon siis aikoinaan valmistunut hoitajaksi jo 2011, eli vajaa 15 vuotta tehnyt sote-alalla töitä. Ja mulla on työkokemusta tehostetusta ja vuodeosastoista, mutta on myös kokemusta kotihoidostyöskentelystä, niin se ehkä oli semmoinen kuitenkin työkenttänä, missä halusi sitten kokeilla sitä yrittäjyyttä. Ja sitten mä oon ihmisenä hyvin semmoinen, haluan ottaa vastuuta ja kehittää paljon, niin sitten mä koin, että se yrittäjyys voi olla semmoinen, että millä haluaa sitten itsensä työllistää. Joo. Kerro Niina, että kun sä oot lähihoitaja, niin saitko sä koulusta hyvää taustaa lähteä yrittäjäksi? Oliko siellä yrittäjäopintoja? No mä luulen, että siihen aikaan ei vielä ollut, tai mulla ei ainakaan muistikuvaa, että nykyään musta tuntuu, että lähihoitajilla sekä sairaanhoitajapuolella on myös, opetetaan sitä tai on kursseja siitä yrittäjyydestä, mutta ehkä semmoinen yrittäjyys tähän alaan mulle tuli, kun mä olin palkansaajana yksityisessä kotihoidossa ja sitten siihen aikaan se yrittäjä myi oman toimintansa, niin mä mietin, että mitä mä sitten tekisin, niin muutaman vuoden siinä tein palkkatöitä vielä, mutta se ei ehkä ollut semmoinen työpaikka, missä itse haluaa olla tai missä koki, että ehkä ei pääse samalla tavalla kehittää toimintaansa tai ei ollut, en halua mustamaalaa nyt ketään, mutta se ei ollut ehkä semmoinen työpaikka, missä oli hyvä olla, niin sitten mä halusin ehkä itse lähteä rakentamaan semmoista hyvää työyhteisöä, missä arvostetaan työntekijöitä ja halutaan tuottaa laadukkaita kotipalveluita ikäihmisille. Ja minkälaisia asiakkaita sulla on tällä hetkellä? Mitä palveluita sun yritys tarkemmin tarjoaa, että kotihoitaa, mutta kerro vähän, että mitä siihen sisältyy. Joo, meidän asiakkaat on siis pääosin ikäihmisiä, on myös työikäisiä, mutta ikäihmisiä, jotka ostaa hoivapalveluita kotiin. Suosituimmat hoivapalvelut on selkeästi tämmöiset asiointi- ja saattoavut tai apuja hygieniahoidossa, mutta sitten on paljon myös tämmöisiä ulkoilukäyntejä. Että huomaa, että on sitä yksinäisyyttä, kun omat läheiset asuu kauempana, niin sitten halutaan, että siellä käy joku tuttu hoitaja käymässä kotona ja ulkoiluttaa ja huolehtii siitä virkistyksestä ja siitä, että mieliala on virkeämpi. Sitten meillä on myös kotisairaanhoidon palvelut, mihin kuuluu sitten verinäytteiden otot ja korvahuhtelut ja lääkkeiden jaot. Ja sitten tehdään yhteistyö yrittäjän kanssa myös etälääkäripalveluita, että nyt pystytään tarjoamaan myös meidän asiakkaille, että hän ei fyysisesti käy asiakkaiden luona, mutta uusia reseptit ja tekee lausunnot ja sitten miten etänä pystyy sairauksia hoitamaan, niin sitten niissä.
Mutta että ne hoivapalvelut, kotisairaanhoito ja etälääkäripalvelut on niin kuin ne meidän tuotteet, mitä me asiakkaille tuotetaan. Joo. Miten Niina, jos sä mietit tätä yrittäjyyttä, niin mitkä on ollut suurimpia haasteita tässä aamuhoivan perustamisessa ja sen pyörittämisessä? No mä luulen, että me ollaan oltu mun yhtiökumppanin kanssa aika onnellisessa asemassa sillä, että kun yritys perustettiin, niin me saatiin tosi nopeasti kasvatettua. Toki me panostettiin siihen, että me myös maksetaan markkinoinnista ja meillä niin kuin, että me näytään ja kuulutaan sekä digitaalisessa markkinoinnissa että sitten ihan niin kuin tämmöisissä sanomalehdissä. Että uskallettiin satsata siihen, niin saatiin tosi hyvin asiakkaita jo alussa. Että aamuhoivahan on perustettu 2 vuotta sitten ja toiminta ollaan pystytty aloittaa sitten 1,5 vuotta sitten, että kun saatiin kaikki lupa-asiat kuntoon. Että jos ajattelee, että me ollaan 1,5 vuotta vanha yritys ja meitä tällä hetkellä työllistää 12 henkilöä, niin ollaan kasvettu tosi nopeasti. Että tuntuu, että tavallaan kun se pohja siihen, että miten yksityistä kotihoitoa tuotetaan, oli jo hallussa, niin sitten pystyi keskittyä täysin siihen, että miten me saadaan meille asiakkaita. Et toki jännitti, sä aloitat nollasta ja sulle ei ole niinku yhtään maksavaa asiakasta, mutta sitten taas toisaalta meilläkin oli molemmilla nimi tuttu, että oli paljon ikäihmisiä, jotka tunsi meitä ja halusi sitten tavallaan niinku meidät tuottamaan niitä kotipalveluita. Et mä koen, että meidän yrittäjyys on ollut tähän asti tosi niinku sillä tavalla helppoa, että on päässyt siihen. Mutta toki haasteitakin on vaikka tämä, että asiakkaiden vaikka reseptejä on pitänyt uusia tai niitä lausuntoja, niin oltiin alussa jumissa siitä, että kun ei saada yhteyttä terveyskeskukseen, koska siellä on niin kuin palvelu on tosi ruuhkautunut, niin sitten ei pystytty asiakkaita auttaa niin kokonaisvaltaisesti kuin oltaisiin haluttu, mutta sitten mietittiin, että mikä olisi niin kuin ratkaisu tähän ongelmaan ja sitten löydettiin onneksi Vivaelo, joka tuottaa sitten nämä lääkäripalvelut meidän asiakkaille. Joo, kiva. Entä sitten nyt tässä 2 vuoden aikana, mitkä ajattelet on ollut niin suurimpia onnistumisia tähän mennessä? Toki sanoitkin jo, että on ollut tavallaan helppoa, että ei ollut mitään isoja pulmia matkalla, mutta mikä on sellainen suurin onnistuminen tässä alkuvaiheessa, jos mietit? No kyllä mä luulen, että suurin onnistuminen on ollut selkeästi se, että me ollaan saatu niin kuin tosi hyvät hoitajat meille. Ja meidän hoitajat tykkää älyttömästi omasta työstään ja ne viihtyy meillä ja meillä ei ole niin kuin ollut semmoista hoitajavaihtuvuutta ja tosi vähän meillä on sairaspoissaoloja ja asiakkaat on ollut tosi tyytyväisiä ja sitten mä luulen, että oikeiden ihmisten rekrytointi tähän yritykseen on ollut se meidän niin kuin isoin onnistuminen. Joo. Ja sanotkin tuossa alussa, että sulle on tärkeää, että teillä on niin kuin kiva työyhteisö, missä hoitajat viihtyy. Miten sä ajattelet, Niina, että mitkä on tavallaan ne reseptin ainekset siihen, että sä oot luonut tällaisen kivan työyhteisön, missä hoitajat viihtyy ja ootte saanut hyviä hoitajia teille töihin? No mä uskon, että mulla ja Pipsalla, ja Pipsa on siis aamuhoivan toinen perustaja, on tosi samanlaiset arvot siitä, että miten haluaa, että työntekijät kohdataan ja huomioidaan. Niin on ollut helppo sitten tavallaan miettiä niitä, että miten se henkilökunta sitoutetaan. Et toki niin kuin yrittäjyyden alus ei ole välttämättä ollut sitä budjettia niin paljon, mutta sitten ollaan tehty vaikka linjaus, että meidän työntekijät ansaitsee palkallisen tauon, mikä on kotihoidossa kuitenkin semmoinen, että sitten ei tarvitsisi maksaa palkkaa tauosta, koska on mahdollisuus poistua työpaikaltaan, mutta me lähdettiin siitä, että me tarjotaan ensin se palkallinen tauko ja sitten mitä enemmän on tullut kasvua ja sitä helpotusta kassaan, niin sitten on voinut ottaa myös tämmöiset niin kuin liikuntaedut ja ollaan haluttu, että sitten tavallaan tyhjypäivinä tuetaan sitä henkilökunnan jaksamista. Että esimerkiksi vaikka viime tyhjypäivänä oltiin unikulman lukemassa tai kuuntelemassa luentoa unesta ja palautumisesta ja sitten hankittiin henkilöstölle tämmöiset ergonomiset tyynyt, että mikä tavallaan tukisi sitä heidän niin kuin unta ja palautumista. Että mä luulen, että työntekijätkin arvostaa nykypäivänä sitä, että työnantaja on aidosti kiinnostunut siitä, miten he voivat ja jaksavat työssään. Ja sitten me totta kai niin kuin aktiivisesti joka päivä meillä on semmoinen puhelinsovellus, missä työntekijä pystyy antaa päivän fiilikset siitä työpäivästä, niin sitten tavallaan, että jos sieltä huomataan, että se tyytyväisyys jotenkin laskisi, niin siihen on helpompi reagoida siinä kohtaa, kun sitten, että se tulee jossain tavoitekeskustelussa vuoden päästä esille, että ei olekaan tyytyväinen siihen tai haluaisi kehittää jollain tapaa sitä omaa työtään. Joo, kuulostaa, että olette tosi kivasti
kivasti huomioinut hoitajaa ja niin kuin tuollaisilla aika niin kuin helpoillakin toiminnoilla, kun on tehnyt ne päätökset, että on vaikka se palkallinen ruokatauko tai tukee sitä tyhyjaksamista, niin varmasti niillä on suuri merkitys. Joo. Mutta joo, sä Niina kerroit, että teillä on myöskin etälääkärin palveluita, mitä sitten tarjoatte asiakkaille. Onko jotain muita tapoja, miten hyödynnätte teknologiaa teidän asiakastyössä? No tällä hetkellä ei ole. Että meillä voi olla tai on satunnaisia tämmöisiä etäsoittopalveluita, mutta pääsääntöisesti niin nämä etälääkäripalvelut on tällä hetkellä niin kuin ainoat. Joo, että ollaan mietitty, että olisiko jotain lääkeraportteja tai muuta, mutta että tällä hetkellä ollaan tehty niin, että se on vaan tämä etä. Joo. Kerroit tuossa aikaisemmin, että sä oot panostanut siihen, että teillä on mukava työyhteisö ja että olette saanut hyviä hoitajia töihin. Niin miten sä varmistat, että sitten se hoitajan työtyytyväisyys näkyy myöskin sinne asiakkaalle, että asiakkaat kohdataan mukavasti ja että ne saa myöskin niin kuin hyvää palvelua? Joo. Mä teen aktiivisesti myös itse joka päivä asiakastyötä, eli käyn meidän asiakkaiden luona. Mulla on vakituisia omia asiakkaita, mutta sitten mä teen myös semmoisia satunnaisia asiakaskäyntejä, eli ne on sitten jonkun muun hoitajan, niin kuin joku muu hoitaja on heidän nimetty oma hoitaja, mutta sitten jos on vaikka pois tai koulussa tai muualla, niin sitten käyn paikkaamassa. Niin kyllä mä aktiivisesti aina kysyn asiakkaalta, että hei, miten on mennyt ja ootko ollut tyytyväinen ja varsinkin siinä kohtaa, jos asiakas on ollut pidempään ja eikä olla päivitetty hoito- ja palvelusuunnitelma tai että se hoito- ja palvelusuunnitelman päivittäminen olisi ajankohtaista, niin silloin me yleensä käydään sitten Vipsan kanssa siellä asiakkaalla muutaman kerran katsomassa ja vähän haastattelemassa, että onko ne nykyiset palvelut riittävät ja miten on kokenut ja että haluaako muutosta. Ja toki sitten meillä on myös asiakastyytyväisyyskyselyt on keväällä ja sitten ennen joulua, mistä sitten pystytään poimimaan, että miten on tykännyt. Omaiset on nyt hyvin aktivoitunut mun mielestä antaa Google-arvosteluita, että kyllä sitä palautetta saa, kun sitä osaa pyytää. Joo, tosi kiva. Tähän väliin asiaa sponsoriyrityksestämme Abenasta. Abena on omistautunut terveydenhuollon ammattilaisten tukemisen laadukkailla ja luotettavilla tuotteillaan. Abena tarjoaa kaikki tarvittavat kertakäyttötuotteet niin haavanhoitoon, inkontinenssiin, ihonhoitoon, siivoukseen kuin henkilökohtaiseen suojaukseenkin. Voit tutustua koko kattavaan valikoimaan osoitteessa www.abena.fi. Jos arvostat laadukkaita ja tehokkaita terveydenhuollon tuotteita, Abena on sinun kumppanisi. Miten sä Niina näet, että miten kuntapäättäjät tai hyvinvointialueet vois enemmän tukea kotihoidon yrittäjyyttä? No mun mielestä Kiusaten alueella on joskus ollut tämmöisiä Teams-iltoja, mitä on pidetty palveluntuottajille ja siellä on kysytty että miten voitaisiin niinku yhteistyötä syventää. Mun mielestä ehkä tällä hetkellä on ongelma se, että jos mäkin olen vaikka käynyt jakamassa kotihoidoille meidän flyereita tai muuta, niin sitten aina sanotaan, että me ei saada suositella ketään tai ei saa niin kuin nostaa ketään palvelutuottajaa. Mutta että ehkä mun mielestä voisi miettiä jonkun semmoisen keinon, että mietitään, että kotihoidolla ei ole resursseja vaikka ulkoiluttaa asiakkaita, mutta siellä voi olla asiakas, joka hyötyisi kauheasti siitä tai hänellä olisi taloudellisesti mahdollisuutta ostaa semmoinen ulkoilutuspalvelu. Mutta nämä on monesti sitä, että ikäihminen ei edes välttämättä tiedä, että yksityinen kotihoito sitten tuottaisi tämmöisiä ulkoilutusapuja. Niin sitten ehkä se, että jollain tapaa myös niin kuin kunnan kotihoidon työntekijät uskaltaisi mainita siitä, että on myös mahdollista. Mä en tiedä, miten se saataisiin tehtyä niin, että se ei olisi niin kuin mainostamista tavallaan kenenkään tietyn palvelun tuottajan, mutta jotenkin ehkä tuoda sitä, että yksityisillä kotihoidon palveluilla voi tukea sitä kunnan kotihoitoa. Joo, tuosta mä muidenkin asiantuntijoiden kanssa, kun on keskustellut, niin moni tuo esille sen, että asiakkaat vielä helposti ajattelee, että kun puhutaan kotihoidosta, niin että se on sitä julkisen puolen tuottamaa kotihoitoa. Ja monet ei tavallaan niin kuin ehkä ole tietoisia, että siinä on monenlaisia vaihtoehtoja, että voi ostaa yksityisiltä. Ja myöskin, että asiakashan voi olla julkisen puolen kotihoidon asiakas ja hän voi ostaa niitä täydentäviä palveluita sitten yksityisyrittäjiltä. Että selkeästi siinä pitäisi niin kuin viedä enemmän tietoa eteenpäin ja puhua siitä enemmän. Joo.
Kyllä. Ja mä oon samaa mieltä ja sitten se voi olla joku semmoinen tarve, että vaikka kunnan kotihoito käy hoitaa suihkutukset, mutta sitten usein ehkä unohdetaan se. Ja eikä välttämättä pystytäkään sitten, jos se resurssit on pienet, huomioimaan sitä, että suihkutilanne on hyvin niin kuin usein intiimi. Ja sitten kun on muistisairautta, niin se voi olla tosi vaikea sitten niin kuin riisuutua aina tuntemattoman ihmisen edessä. Niin sitten meillä on paljon myös semmoisia, että se asiakas ostaa meiltä sen suihkupalvelun, niin sitten hän saa aina sen saman tutun hoitajan siihen sovittua kellonaikaa auttamaan niissä hygienia-avuissa. Ja mun mielestä se on semmoista niin kuin inhimillisyyttä ja arvokkuutta siinä vanhustyössä, että sitten niin kuin huomioidaan tämmöisiä piirteitä, koska koskaan ei voi tietää, mikä siellä on taustalla ja mitä se ikäihminen on elämässään kokenut. Just näin, just näin. No miten jos katsotaan vähän tulevaisuuteen, niin miten sä Niina näet, että miten Suomessa kotihoito muuttuu, jos vaikka miettii 5 tai 10 vuotta eteenpäin, niin mihin suuntaan sä näet, että kotihoito on muuttumassa? No kyllä mitä on niin kuin seurannut, niin mä uskon, että kotihoito tulee lisääntymään. Että Hyvinkäälläkin on paljon supistettu laitospaikkoja ja puhutaan paljon siitä, että halutaan tulevaisuudessakin viedä palveluita ihmisten kotiin. Ja musta tuntuu, että ihmiset haluukin ostaa, että jalkahoidon palveluita ja kotihoidon palveluita ja mun mielestä fysioterapeutin palvelut oli tosi hyvä juttu, että ne tuli kotitalousvähennyksen piiriin, että ihmiset pystyy hyödyntämään myös niitä. Että selkeästi niin kuin kotihoito tulee kasvamaan mun mielestä tulevaisuudessa. Ja mekin koitetaan sitten niin kuin täällä meidän päässä miettiä sitä, että millä tavalla me pystytään sitä palveluiden määrää niin kuin tuottamaan ja kehittämään siihen, että me erotutaan markkinoida sitten eduksemme. Joo. No miten sitten Niina jonain päivänä, kun sä oot sitten vanha ja tarvitset apua kotiin, niin minkälaista kotihoitoa sä toivoisit saavasi silloin? Kyllä mä toivon, että se olisi semmoista lämminhenkistä ja kiireetöntä ja että olisi niin kuin semmoista arvokkuutta, että me koitetaan hoitaa meidän asiakkaita mahdollisimman hyvin, niin kyllä mä haluaisin sitten, että myös sit tulevaisuudessa saisi itse myös semmoista, niin kuin, että ei olisi semmoista kiireen tuntua siinä, että mä tiedän, että se montaa niin kuin tavallaan, että sitten ei uskalleta hyödyntää, kun se hoitaja tulee sinne ja sitten tavallaan sillä hoitajalla on jo valmiiksi semmoinen, että jalka oven välissä niin kuin jo miettimässä seuraavaa. Että kyllä mä toivon, että olisi sitten, kun minäkin olen vanha, niin olisi mahdollisuutta ostaa sitten ne palvelut yksityiseltä. Joo. No mikä Niina sua henkilökohtaisesti pitää toiveikkaana tämän alan suhteen? Mikä mua pitää toiveikkaana? Tavallaan jos ajatellaan, että kotihoidossa paljon tavallaan kuullaan sitä, että työyhteisössä on huono ilmapiiri ja ehkä niin kuin johtamista kritisoidaan, hyvinvointialueiden tarvitsee vaan tehdä lisää säästötoimenpiteitä, niin mikä sä oot uskomaan siihen, että kuitenkin sitten silloin kun sä oot vanha, niin että saat sitä kiireetöntä kotihoitoa sinne kotiin? Kyllä mä luulen, nykyään puhutaan paljon siitä, että työntekijät haluaa pitää kiinni omista rajoista ja työntekijät haluaa pitää huolta omasta jaksamisesta. Mä luulen, että tulevaisuudessa meillä on myös semmoisia hoitajia, joille ei sanota, että tämä on kutsumusammatti tai hoitajan pitää venyä ja jaksaa sen takia, että on haluttu tehdä tätä työtä. Mä toivon, että tulevaisuudessa työntekijät vaatii itselleen sitä semmoista, että tulosta ei vedetä heidän selkänahasta, vaan vaatii hyvät työolot ja vaatii sitä, että työnantaja haluaa kouluttaa ja työnantaja haluaa sitouttaa heidät pysymään yrityksessä mahdollisimman pitkään. Niin mä luulen, että se on semmoinen tekijä, että miten sitten tavallaan kun se työntekijä voi ja jaksaa hyvin, niin silloin se jaksaminen myös näkyy sille asiakkaalle ja silloin se asiakas saa parempaa palvelua. Mutta niin kauan kuin työntekijät nähdään organisaatioissa vaan kulueränä, niin kauan sille ei ole sitten mahdollisuuksia mun mielestä korjata sitä tilannetta. Mutta että nykyään puhutaan paljon siitä jaksamisesta ja niistä omista voimavaroista, niin mä luulen, että se tulee muuttamaan myös sitä asennetta, että tämä ei ole vaan kutsumusammatti, vaan tämä on ammatti, jossa vaaditaan myös arvostusta työntekijänä. Joo, hienoa. Kiitos Niina Ahola, aamuhoivan yrittäjä. Kiitos.
Kiitos, että kuuntelit Kotihoito nyt podcastia. Seuraa meitä Spotifyssa ja löydä lisää sisältöä EDAS Oyn YouTubesta sekä somekanavistamme Instagramista, Facebookista ja LinkedInistä.